Onks tää Eero vai? Mä sillä? Eero. Eero. Kuka siellä oli vastassa? Täällä Mustonen. Joo, Mustonen, joo. Ja tässä kannalta
Kättä alle vaan! Kiertele silakolla! Kiertele, kiertele! Ei päässy siitä ja käsi alle! Kiertele, kiertele! Ja käsitellään. Onneksi käsittelee toinen kisessä kahdellaan. Ei! Ei nosta tempoa nytte! Jalalla nuuni enemmän! Älä saa kiire! Älä jää makaa siinä! Ei! No niin, töitä nytte, Joona! Kierrä itse pois, kierrä keskelle jo! Kierrä keskelle itse! Kierrä! Kunnon kierteellä! Paini nyt. Ja Matolle A-ottelus numero 7. Katke Purolainen KV Tampereen vastaan, Tero Halmismäki, Hyvinkään painiklubi.